KDE-liven käyttöä, miten elokuvatiedostoista, jotka on tallennettu TV-kortilla, miten niistä poistetaan mainokset. Tässä on nyt sellainen tilanne, että on edellinen elokuva tullut valmiiksi ja nyt sitten halutaan seuraavaa käsitellä. Täytyy toi valita ensiksi ja sitten otetaan uusi leike. Ja meillä oli toi Blood Diamond käsitelty. Ja otetaan sitten tuo osas 12 Dam ja Dumber on siinä nyt tuon alussa. No ja loppukohtauksia. Nämä äänipienoiskuvat, niin näiden generointi vie aika paljon aikaa. Eli odotetaan jonkun verran. Aloitetaan tuosta sitten siirtämällä tämä leike tähän käsiteltäväksi. Sitten poistetaan leikkeiden ryhmitys. Ja tässä on tämä ylimääräinen ääniraita. Poistetaan se del-näppäimellä. Sitten valitaan jompikumpi noista jäljelle jääneistä. Painetaan Shift-näppäin pohjaan, jotta saadaan useampia valittua. Ja sitten ryhmitetään noin leikkeet. Ja sitten ruvetaan etsimään elokuvan alkua. Se onnistui. Tuossa on vielä kanavan tavallaan niin kuin mainosta, ja tämä pienoiskuva niin tarkoittaa sitä, että siellä on jo elokuva alkamassa. Eli valitaan toi poistettava del-näppäimellä. Sitten zoomataan, painetaan Ctrl-näppäin pohjaan ja sitten hiiren rullalla. Tuolla näkyy toi lähennystaso. Nyt se häipyi taas. Ja sitä voidaan tuolla liukusäätimelläkin. Mä oon käyttänyt 17. Se tarkoittaa sitä, että yksi kuva 25 sekuntia, niin se on noin leveä 2 milliä suurin piirtein. Sitten etsitään ensimmäistä mainosta. Se on jossain 15 ja 20 minuutin välillä. Tuolla mainosta. Toi varmaan on sitten tuossa kohtaa. Ctrl-Z:llä voidaan peruuttaa. Nyt onnistui. Ja sitten etsitään tuolta toi mainosten loppukohta. Ctrl-Z. Nyt onnistui. Ja valitaan sitten toi, jossa on molemmilla puolilla leikkaukset, eli voidaan poistaa toi. Se näkyy täällä leikemonitorissa. Me poistettiin tuosta kohtaa toi mainos ja tuossa alussakin näkyy aukko. Tuolta näkee sitten vähän niin kuin kokonaiskuvaa, että miten tästä koko leikkeestä on
poistettu pätkiä sieltä sun täältä. Sitten taas Control ja hiiren rullalla. Niin nyt on helpompi liittää noin yhteen. Siinä oli ensimmäinen mainos. Tuossa taas näkyy noissa pianoiskuvissa, että tässä on vielä selvästi elokuvaa samannäköistä kuin tuolla, ja tuossa kohtaa on sitten jo Storytelin mainos. Valitaan se ja Del-näppäimellä poistetaan. Sitten voitaisiin Ctrl S:llä valita tallennus, mutta menee se tuolta valikon kauttakin. Sitten kirjoitetaan. Ja tallennus enterillä. Sitten on tää renderöinti-ikkuna mulla ollut täällä piilossa. Skripti. Aha. Tuo on mielenkiintoista. Eli siellä todennäköisesti on pienemmällä resoluutiolla. Eli muutettiin nimeä. Ja nyt ei ole sitten samalla nimellä. Ja sitten uusia. Valitaan toi i-loppunen interleaved ja tallennetaan. Se oli siinä sitten uutta putkeen. Edellisen kerran jälkeen lisäyksenä niin minä olen tehnyt hieman muutoksia oletusasetuksiin. Tuossa on toi i-kirjain, eli interleaved-tyyppistä lähdeaineistoa. Sitten aikajana kohdassa, niin siellä on vaan ensimmäinen äänivirta otetaan klipeistä talteen, eli sitä ei tarvitse sitä ylimääräistä erikseen poistaa, eikä myöskään sitten sitä interleaved-tyyppistä lähdeaineistoa erikseen valita. Ja sen lisäksi olen ruvennut käyttämään lähennystasona 16. Tuossa näkyy yhden ruudun leveys. Tuossa on 2, mutta tuolla on sitten 1, eli se on todella kapea, mutta kyllä se oikea kohta löytyy. Ja peruuttaa voi tietysti aina Ctrl-Z:llä.